Mä en voi kuvata, mun taustalta muisti. Sama täällä, mutta mä kuvan kuitenkin. Joo, tähän jättää tällainen 4 varaa. Joo. Tää on aivan... Vara. Vittu kun Mittaan. laki. Joo, mä mittaan tässä justiinsa. Mä vaan mittailen tässä. Se on tää kohta. Joo. Me vaan mittaillaan tässä. Niin tähän tulisi ne penkkirivit. Siis nyt... Tämän videon nimessä tulee varmaan mittailua. Joo, tällä lyhennetään yksi enemmän. Joo. Ihme pysyy Tehdään näin. 16 fps. Jippi. Tehdään tuon tällä lailla ja tällä lailla laitettu. Niin. Mitäs sitten tehdään? Sitten pitää ne huoneet suunnitella. Jos Joe ei oo Joel täällä. Ne huoneet pitää sellaisia, että ihan tyypillä riittää se kauppa. Et se ei tehdä valtavaa kauppaosastoa yhdellä tyypillä. Niin. Tehdään yksi kerrallaan yhdellä tyypillä vaikka joku... Oota, mä mittaan. Jos vaikka... Eikö taisi ihan sopiva? Jos on tällainen kauppatontti. No joo, sellainen olisi aivan hyvin hyvä. Voi on hyvä. Puhutaan... Joo. Tällaisia tontteja, tän leveitä tontteja, sitten... Oota, yksi. Tuleekohan toi Joel tänne? Kysy siltä. Tällaisia tontteja. Kauppasenttä. Osaa varmaan taas kirjoittaa. Tän YouTube. Minä rakensin tätä seinää vähän sen tämän yhden, kuinka monta kerrosta? 2, 1 ja puoli. Niin. No jää parkkorata. Juu, tällainen kauppasysteemi. Joo. Vai pitäisikö tehdä... Joo, puusta tehdään tällaiset huoneet, joo. Tähän tulee muutama kauppakerros ja ylös ja alas. Joo. Tällä lailla. Mä teen sen maton tähän punaisen maton, kun siinä kestää aika kauan. Pystyykö Emeraldilla ottaa niinku niitä kaikkia niinku spawnereita ja sellaista? Ai missä? Niinku kuon Emerald VIP. Missä? Siis onko se kreatiiva vai? Hello. Hello, kuuntelija. Hei. Kaikki vielä tänne Liskoon, eikä? Varmaan. Suurin osa tietää Liskoon. Joo. Tästä serveriltä. Niin se on tyttö. Me saatiin se selville tosta murrosta. Joo. Kautta. Mä en oo ikinä tiedä, että se on tyttö. Mä oon tiennyt sen 5 vuotta. Se ei oo ikinä puhunut. Mä ajattelin vain, kun mä en nähnyt sen skiniä aina, niin mä... Moi hiiri. Tietoa. No moi moi. Se oli ihan jippi. Ketä täällä on? Kultahiiri, Joel. Niin tällaiset huoneet mä ajattelin tehdä Joel tähän kauppaosastoon. Että... Vittu kun alkoi lakimaan, kun alkaa laittaa blokkeja. No ei sille voi mitään kun paskaa. Mulla on Mitä pöytäkone. sulla kaikuu? Mulla on läppäri. Joo mä tiedän, jos mä painan nappiin, niin se kaikuu. Mä jää aina joskus jumittaa, mä jää toi nappi jumittaa, mä joudun aina vähän väliä painaa sitä, että se ei jumita. Joo. Ok. Täällä on niinku vähän porukkaa auttamassa. Tää jää tällainen väli. Mitä me tehdään tälle? Tähän pitää keksiä jotakin järkevää. Eiks me laiteta näihin tortseja? En ihan sama, Joel saa nyt päättää, koska sekin osaa tehdä näitä No joo. myöskin. Mutta miten tehdään tähän? Tehdäänkö me vaan, että joku... Ovi siihen ja sitten chestit ja Niin. uunit ja sinne sellaista. Tänne voisi tehdä vaikka craftin huoneen.
ja alasin huoneen. Molemmille puolelle craftin ja alasin huone. Ja uunit, jotka on julkiset. Sitten taas toisella puolella samalla lailla. Joo. Sitten pitäisi jonkin alasimetkin keksiä. Joo, mä tehdään toisella puolella alaisin huone ja toisella puolella ei. Toi karhu sitten... Karhukuva. Mikä se ongelma on, kun kaikki osaa ärsyttää mahdollisella lauseella? Millä? Tänne mun pää alkaa sitä syystä särkeä siinä. Ja Mä anna tuosta sanoa, jos mua alkaa päätä särkeä. Jee. Sitten laitetaan tällaiset Sipsi tietää seinät, ihan normaalit puuseinät. Joo. Puuseinät. Ei minua aleta mitään Laita ihan timanttiseiniä tekemään. Ei. Mä mietin, että mikä korkeus voisi olla hyvä. Oisko Eikö se nyt tää korkeus on ihan hyvä? 3 blokkia? Ei kun... Ne saa ison korkeuden. Ne saa... Tehdäänkö me isot huoneet vai ihan tällä lailla? Tehdään tällä lailla. Tohon jää tuollainen väli. 3. Niin siihen voisi tehdä vaikka heinäpaaleja. Tohon näkyy kanava, tähän näkyy sen, niin tohon voisi ottaa heinäpaaleja, että takana ei oo mitään. Miika, missä sä oot? Mä oon täällä yhdessä kylässä. Tai oikeastaan Jölien mun kylästä täällä on suurin osa, yksi niistä rakentajista, meidän uusrakentajista, joka myönnettiin just rakentajaksi. Okay. Että Joel on yksi omistaja, minä olen ja Sopuli ja sitten mikä se toinen nimi oli Ilari. Taisi olla toinen omistaja. Sitten tähän tulee ihan... Näette nää ikkunat tässä, niin tähän voisi tulla eteen tällaiset ikkunat vaikka. Joo. Moi. Että tähän tulee tällaiset ikkunat. Näistä puolilla on nää reunat, niin näihin tulee sitten myöskin ikkunaa. Mut toiselle puolelle tähän tulee seinä. Että noissa missä on tää eka, niin... Tää pitää suunnitella tarkkoin. Koska tää saa sitten tulevaisuudessa kun toi vaan, niin tää aukeaa vasta sitten kun toi kun yksi tietty komento rupeaa toimimaan, tai plugini, niin sen jälkeen, että tää kauppasentteri avataan vasta sitten. Tänne saa tulla vaan enää, nää omistajat saa vaan tulla tänne. Tänne kyllä omistajat tänne saa tulla, muilla ei enää, sit kun tää saadaan valmiiksi, niin mitään asiaa. Valitettavasti. Pitäisikö... Että me joudutaan, että vasta sitten kun se plugini toimii, niin tää alkaa vähän paremmin tuottamaan tää paikka varmaan. Miika, mä voin kertoa sen lauseen, mutta sit mua varmaan alkaa päätä särkeä. No, Vähän keittoa vähän. Mä en yhtään ymmärrä. Siis meidän luokkalaiset on kanssa repässyt sen jostain nyt. siis vähän keitto. Vähän. Loppuun. Mä en muista, En että voisin tajua. keksiä joko sipsi tai joku... Ei mitään järkeä. Ei. Joo, justiinsa näin. Kuinka tyylykään, joo valkoiset lasit joo. Hienosti katto pitää tehdä vaan näihin. Mä Hienosti menee. onnellinen, koska maailman ällöttävin ihminen lähtee taas pois meidän Jee. luokalta. Tässä on yksi, mä teen toisen tästä. Sivuhuoneet on siksi tollaset, että saadaan ihan siistiä jälkeä. Että ne saa vähän tosta ikkumapaikkaa. Ja että nämä kauppatontit tulee sitten maksamaan täällä. Ja vähän, että oliko se nyt 16 eurolla sai, niin kaupanittele ja sitten 10 sai, niin kauppansa pois. Koska mä haluan tästä paikasta yrityskylä. Joo. Niin siksi niin, että tontin erottaminenkin maksaa sitten. Että jos haluaa, käytiin tänään että yhdessä pitää kylässä. vahtia, että jos haluaa niin kaupan, niin pitäisi tarkasti miettiä sitä. Että Niinpä. haluuko. No, Me käytiin tänään yrityskylässä. jee. Ai niin mäkin on kuullut siitä justiinsa. Just se, missä niin kun lapsille tarkoittaa siis niin. Ja ai niin täällä on suurin osa Kutosluokka. pieniä vielä. Mm. Suurin osa Melodian pelaajista on lapsia. Muutama heistä on ehkä täysikäisiä tai jotakin 15-vuotiaita alkoholisteja teinejä. Tästä järkeviä teinejä. T-hetki on 15-vuotias. Joo, tänne mä teen alasuhusta. Mä teen tästä varmaan 15 minuutin video. Mm. Erittäin. Mietin tätä valaistusta täällä näissä huoneissa. Joel on saanut tästä hienosti nää jo tehtyä. Ja toiset puolet tulee sitten noista... Juu. Ovet voisit tehdä niin näin, että... Ovet saa olla auki vaikka. Juu.
Joo, sama idea kuin Joel. Hyvä. Hyvin tehty Joel. Joel saa tehdä sitten valaistuksen, jos se osaa niin hyvin. Mä teen tän sivuhuoneen. Sitten sinne katolle tulee vaan, että tohon katolle tulee tähän reunaan heinäpaaleja. Toimiiko heinäpaalit vielä tässä versiossa? Toimiko? Tietääkö ketään? Oi, että toimii heinäpaalit. Varmaan. Toimii. Tämä tehdään siis. Miks musta... No. Tästä voisi jättää... Tähän ei tuu laseja, joo. Tähän ei tuu laseja. Näistä tulee vaan, että se on sellainen... varastohuone. Juu, mä tiedän mitä mä teen tän. Kultahiiri, haluatko tulla auttaa? Tee tohon katto tähän juttuun. Teekö tohon katto? Mä teen tähän nää toisen seinän. Jaa, saa tehdä jo. Hyvä. Tää edistyy porukalla hyvin. Olen iloinen. Yksin huonosi porukalla hyvin. Mä yritin väkisin kerran täällä olla yksin rakentamassa jotain, mä en olisi tullut missään. Miten uunit sai julkiseksi? Ai mitkä? Mä muistin mikä se komento. Joku saa laittaa ihan uunit itse tähän. Mä vaan näytän miten ne laittaa. Joku saa laittaa uunit näihin väleihin mihin mä teen. Sitten tähän tulee alasin. Näihin väleihin tulee kaikkiin uunit. Jos joku haluaa laittaa niitä sitten. Niitä tulee 2 korkea. Niin tällä lailla tulkaa kattoo. Joku haluaa saada näitä uunien kanssa. Ketä haluu? Ketä myöntää uunien jutu? Kultahiiri varmaan osaa. Niin tällä lailla teet uunit. Näin teet uunit, että sitä laitat, että ne on auki kaikille, että ne kokonaan voi käyttää uuneja. Että unlock. Ja sitten se tehtiin näin, mä näytin sulle. Ja toisella puolella mä tein toisella puolella samalla lailla. Onks täällä vielä mainia tehty? Onhan se. Pitäis olla. Ja toisella puolella voisi tehdä alasina sitten. Missä mukaan? Mä voisin tehdä mainin, jos ei täällä ole. Kyllä sitä ei ole edes. Ei tainnut ollakaan joo. Mä teen sitten mainin. Ei se oo kauhean tärkeä mun mielestä täällä vielä. Niin, ei vielä, mutta pian on. Tee nyt kumminkin. Jos mä aloitan Täällä on alasin huone valmiina. Juu, hienosti menee. Joo, tää on saatu hienosti nää huoneet, täältä puuttuu enää lasit. Joelilla menee ihan hyvin tässä nyt taas. Miika, katsoksä, että pystyyks nää kattoo nää kaikki? Joo, ota hetki. Ai isotti damagea. No niin, tää video alkaa olla lopussa, niin... Sanokaa nyt jotakin. Vielä loppuksi. Moikka, tilatkaa meitä vielä vähemmän. Tilatkaa kaikki kanavat, jotka täällä tilaa. Jee. Joo. Paukulla ja muilla täällä olla kanava, en Moi. tiedä. Moi moi.